哎，你好啊。Siihen pitää tehdä uraat ensin, niin... Vau, mikä ilma. And the mountains in reply, echoing their joy straight. Niin, mutta pystyykö sen kiertää sen kive? Onko se missä kohtaa se on? Joo, ei siihen ei pysty sitten mennä. Entäs jos menee tästä välistä? Oikein hyvää joulukuun 4. päivää teille. Meidän lähtö oli ehkä hieman tahmea tänne retkelle. Kaikki ei ehkä ollut halukkaita lähteä, mutta kyllä musta tuntuu, että kaikilla on ihan kivaa nyt, kun tänne päästiin. Tää on niin kallioinen tää paikka, että pitää tehdä vähän tämmösiä tarkastuksia ennen kuin tänne laskee, että minkälaista kivemurikkaa täällä on. On hyvä. Pyöritään tuohon tähän. Olisi voinut kuvitella, että tää on semmoista niinku ällömakeita, mutta eihän tää oo. Kyllä paljon mukava vaan käy. Vaikka aluksi oli niinku pikkusen semmoista vastahankaisuutta havaittavissa tähän retkeen, mutta loppupeleissä kaikilla oli kiva. Nyt kotsaan. Vaatteet laitettu tuulettomaan. Oi ihanaa, vielä viimeiset auringonsäteet tuolta ennen kuin se painuu naapurin talon taakse. Ihana. Rasse heräsi just sopivasti. Mä sain päivän työt tietokoneella tehtyä ja pistin koneen kiinni ja nousin ylös työhuoneesta, niin Rasmus heräsi ja se on hyvä, koska mä aloin nyt leipoa. Mun piti eilen tehdä sitä semmoista jouluhalkoa, kinuski, valkosuklaa, mutta meni vähän aikataulut uusiksi, niin mä teen sen tänään. Mä oon jotenkin aivan nyt innostunut leipomaan, kun tuli niin onnistunut kokemus sen porkkanakakunkaan. Niin. Näissä kaikissa kananmunissa oli siis 2 keltuaista sisällä. 4 munaa ja jokaisessa oli 2, toi on niin kuin 1 kananmunasta. Tekee tuota kinuskikastiketta tuohon. Mittaa kermaa ja sokerin paksupohjaiseen kattilaan. 2 desiä kuohukermaa, 1,5 desiä farinisokeri. Siis farinisokeri tuoksuu kyllä hyvälle. Ai että, mulle tulee semmonen niinku lakritsi. Riko, haista. Ai että. Nyt mulla on täällä valkosuklaa sulatettu ja tää kinuski alkaa näyttää siltä, että tää on ihan kohta valaamista. Kerma vatkattu, sit mä lisään tän valkosuklaan tänne joukkoon.
choirs of angels singing exaltation. Sing all ye saints. Leimo, tähän on ihan kivaa, jos se vaan onnistuu. Mulla se ei yleensä onnistu. Mitäs pääsit? Miten sattukin? Miten sattukin? Mä just pääsin sanomasta, että leivän tähän on ihan kivaa, mutta kun mulla se ei vaan taho yleensä onnistu, niin samalla tippu käsistä puolukkapussi. Äiti ja iska lähti ja jouluhalosta on tämän verran jäljellä. Tämä oli ihan hyvä. Se onko minä pääsen tilaamaan? Metrillä kuin salmiakki, 10 kappaletta. Tää on siis, kun kävi tuossa joku aika sitten jääkiekkopelaajan myymässä, niin ostin salmiakkia ja paperia. Sä voit ottaa, otatko sä nuo ykköset tosta? Nää. Ja nyt heität nuo nopat uudestaan. Ei tullut, heitä uudestaan. Kato, hyvää! Melkein tuli jatsi. Nyt sä saat laittaa 4 pistettä sun ykkösi. Musta niinku vähän tuntuu siltä, että tota Rasselle tärkeintä tässä pelissä ei oo tää niinku tämä, vaan tämä. Onko kiva tehdä merkintöjä sinne? Ai jees! Mielenkiinto riitti näin pitkään. Aika hyvin. Melkein kerettiin pelata koko peli. Reilu pari tuntia menty ajassa eteenpäin. Rassen kanssa otettiin hyvin rennosti ja katsottiin katsottiin piirrettyjä ja nyt tota Petri tuli kotiin. Niin mä tulin varastosta ehtimään ämpäri. Mä aloitan projektin jäälyhdyt. Mä löysin 2 ämpäriä, sit vien mun kuomat sisälle ja löysin mun vesipullon täältä varastosta. Mä en tiedä mitä se täällä tekee, mutta löysin sen täältä. Nämä saa jäi tähän yön yli jäätymään. Katsotaan aamulla sitten, että minkä verran yön aikana on jäätynyt nämä ämpärit. Sitten ollaan seuraavassa aamussa. Arvatkaa, kuinka monta kertaa mä oon viime yönä ja tänä aamuna säikähtänyt tota Rassen haalaria. Se on siis tuulettumassa se meidän eilisen retken jälkeen tossa. Ja mä heräsin yöllä, tai siis aamuyöllä, Rasmus herätti mut. Ja siis mä en saanut unta. Ja mä muistin, että niin joo, tosiaan lapsille unohtui laittaa ne yllätykset niihin joulukalenterin luukkuihin. Ja sit kun mä tulin kodinhoitohuoneeseen keittiöstä, niin siis mä katsoin, että joku seisoo tossa. No, mut asiaan. Nyt katsotaan, minkä verran noi on jäätynyt noi ämpärit tai veet tuolla ämpärissä. Minkä verran tää niinku pitäisi olla jäätynyt? Näettekö tossa nyt, että ton verran se on, pintahan on niinku ihan jäässä. Entäs tää? Se ei onnistunut. Se meni rikki. Saisi olla vieläkin kauemmin kuin yön yli. Mä laitan uuden tohon nyt tulemaan. Sinun Almalle. Alma, täällä on sulle juomakulho. Kato, jääkylmää vettä. Eli annetaan tää toinen vielä jäätyy tässä. Ja mä laitan uudet veet. Uusi ämpärillinen lähtee jäätymään siitä. Minä pistin sen tuonne lumihankeen. Joo, älkää tehkö niin kuin minä. Äläkää hakako sitä ämpäriä. Menee varmasti rikki. Ai miten kaunista. Ai että. Mukavaa joulukuun 4. päivää sulle. Nähdään huomenna. Moikka!